odotus ja kaipaus täyttyy. Vihdoinkin on aika Jumalaan. Viikunapuun tuore lehti tuoksuu. Saamme nähdä kesän saapuvan. Oikein mukavaa keskipäivää teille kaikille ja tervetuloa Sipoon korpeen. Vietämme täällä tutusti keskipäivän rukoushetkeä ja niin kuin huomaatte, niin meitä on vähän enemmän täällä tänään paikalla mukava ystävien kanssa luonnossa viivähtää ja tänään vähän musisoida ja rukoilla ja hiljentyä. Meitä on täällä paikalla Mari, hei. Anni, Inna, moi. Hannu, hei. Juha, moi. Ja Hans, moi. Hetki tässä hiljennymme ja laulamme virttä ja Mari laulaa esilaulajana tässä rukoushetkessä ja meidän kanssa voit liittyä seurakunnan osuuksiin. Jumala siunatkoon tämän yhteisen hetkemme. Herra, avaa minun huuleni. Niin suuri julistaa sinun kunniaasi. Jumala, ole armollinen, pelasta minut. Riennä avukseni, Herra. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Amen. Halleluja. Virsikirjassa on hienoja ruokavirsiä. Monille on varmasti tuttu ja rakas nyt silmään alla Jeesuksen. Vähän vieraampi, mutta todella hieno on virsi numero 473. Tuossa on 1650-luvulla tehty ja se myöskin neliäänisenä löytyy. Lauletaan se virsi tässä yhdessä ja jos osaat jonkun stemman tänne, niin tulepa mukaan laulamaan. Kaikki katsovat sinua, Herra, sillä sinä annat meille ruokamme ajallaan. Sinä kätesi avaat meille ja lahjasi täyttää meidän kaikkien elämän. Kaikki kiittävät sinua, Herra, sinun kasvoistasi meille rakkaus säteilee. Avaa silmämme, sydämemme ja johdata meitä täällä hoivaman luotujaan. Nyt saamme hiljentyä psalmeihin, joiden sävelmät on tuolta Ranskan Lerinssin luostarista. Te Inna ja Juha olette niitä sieltä tänne Suomeen tuoneet ja Tuomas Messussa niitä on aika monesti sunnuntaisin kuultu. Ja nyt hienoa, että toit myöskin tänne meidän keskellemme ja saamme tässä yhdessä laulaa tuttuja sävelmiä sieltä. Ja voit ehkä ottaa sieltä psalmista jonkun sanan tai lauseen ja sitä hiljaa mietiskellä tässä psalmin ja näiden kauniiden kuvien äärellä. Kiittäkää Herraa, muuttakaa avuksi hänen nimeään. Kertokaa kansoille hänen suurista teoistaan. Laulakaa Herralle, ylistäkää häntä.
kertokaa hänen ihmetöistään. Ylistäkää hänen pyhää nimeään, iloitkoot kaikki, jotka etsivät Herraa. Turvautukaa Herraan ja hänen voimansa. Etsikää aina hänen kasvojaan. Muistakaa aina hänen ihmetyönsä, hänen tunnustekonsa ja hänen tuomionsa. Herra levitti pilven israelaisten verhoksi ja pani tulen valaisemaan yötä. He pyysivät ruokaa ja hän lähetti heille viiriäisiä ja ravitsi heidät taivaan leivällä. Hän avasi kallion ja siitä kumpusi vettä. Vesi juoksi virtanaan pitkin kuivaa maata. Herra muisti pyhän lupauksensa, jonka hän oli antanut palvelijalleen Abrahamille. Kunnia isälle ja pojalle ja pyhälle hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Kiittäkää Herraa. Huutakaa avuksi hänen nimeään. Kertokaa kansoille hänen suurista teoistaan. Minä saan vaeltaa Jumalan edessä. Siellä on elämä ja valo. Minä saan vaeltaa Jumalan edessä, siellä on elämä ja valo. Sinä pelastit minut kuolemasta, et antanut jalkani astua harhaan. Minä saan vaeltaa Jumalan edessä, siellä on elämä ja valo. Kunnia isälle ja puhujalle ja pyhälle hengelle. Minä saan vaeltaa Jumalan edessä, siellä on elämä ja valo. Jumala, Herra Sebaot, lohduta meitä. Kirkasta kasvosi, niin me saamme avun. Tule Kristus ja auta meitä. Lunasta meidät armosi tähden. Herra, kuule rukoukseni. Kallista korvasi huutoni puoleen. Rukoilkaamme. Herra, kaikki katsovat odottaen sinuun ja sinä annat heille ruuan ajallaan. Sinä avaat kätesi ja hyvyydessäsi ravitset kaiken, mikä elää. Jumala, kiitämme kaikesta siitä, mitä tarvitsemme eläksemme. Muistamme kaikkia niitä ihmisiä, joilla ei ole riittävästi ravintoa eikä riittävästi puhdasta vettä. Anna oikeudenmukaisuuden ja tasapuolisuuden toteutua paremmin maailmassamme. Kuule rukouksemme. Aamen. Rukoilemme yhdessä Isä meidän rukouksen sanoen. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen,
vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunatkoon meitä. Hän varjelkoon meidät kaikesta pahasta ja johtakoon meidät ikuiseen elämään. Amen. Seuraavan laulun myötä tahdomme toivottaa sinulle oikein levollista päivän jatkoa ja viikonloppua ja ihania hetkiä kesäpäiviä. Moi moi! On kesän kirkas huomen ja suvi sunnuntain. Ei liikulle Aatto sen suuren laajan.